Check. Hallå, Timmy. Check. Hallå, Timmy. DM. Check. Hallå, Timmy. DM. Täällä on vitoreita. Mie en uskalla lyödä, kun tää tees. Eikö sä vammat sit? Turpaan! Töpillä on kyllä tähän turpaa kaikkea. Eli mitäs töpillä on sen viekassa? Joo, IV. No on sekin. Sit vaan let's go. Tää reidi on valmis. Varokaa koloja. Varokaa laavaa. Mistä tää reitti menee? Ei se mitenkään järkevästi mene aina sitä. Wait what? Ai meni laut! Mistä se menee? Mä oon ihan eksynyt. Oh no, viilost vaan. Viilost. Tuolla. Se oli vielä ylöspäin. Tässä ei oo mitään torchaa niinku merkkinä siitä. Meillä on arvoharkku tähän. Tää on niinku kaikkee paskaa. Ne on voi helvatti. Miks täällä on Iron Sword? Ei tee mitä. Eiks ei tee mitä? Mitä? Niin no, metäs olisi kiva käydä. Joo, mennään sen seuraavaksi. Mennäänks me pötköttää? Mitä hyötyä siitä? On siitä jotain hyötyä. Ei vissi enää pysty. Mä tuun! Ei pysty enää. Mä en tuu! Sä oot liian hidas. Mä myöhäs. Be faster. Mitäs sä nyt niinku duunaat? Mä menen takaisin ja mennään tekemään metsään päin reittiä. Jos metsään haluat mennä nyt. Tästä tulee käännös kohta. Siitä! Mis täällä on? Palaa mä voin aitaa ottaa täällä tota. Miks kaikkea pitää aina kysyä? Se onkin perkele! Okei, okay, se on nyt tästä, jos ei oo vastaava. Joo, niitä vaan. Anna mennä, sä kuolet. Töppi, onks muuten jousta? No. Mulla on. Sä oot nyt casted dutyssä. Niin, sit tää tuli jo vielä kaikki. No, selvä. anna Töpille se jousi, että te pääsette molemmat ollaan casted dutyssä. Miks täällä on näin pimeä? Hyi! Tää on hirveekas Endermane. Niin on. Älkää sit levittäkö tot pitu vaan laavavirtaa. No, tässä sellaiset niinku kaiteetkin, että tota niinku. Vaikka mua pelottaa. Jos kelaan kobleen lisää, niin heittäkö mä teen muuten deritistä. No mä teen deritistä sit. Toivottavas kasti ja se ei kestä. Jääpäivä. Mä tekkään tästä ajatusmaailmasta. Mitä vittu, tää on sieniä. Pystyn varmaan kiipeämään tätä puuta pitkin. Ei sitä pysty kiipeämään. Nope. Se on sit sun homma tähän reittiin alas sieltä. Mitäs tää on? Ei mulla oo blokkeja! Se on huonosti varustautu. Siit lähtee tää puu. Älä hullu! Tää? No mitäs me nyt ota koppi? Hei mitä vittu! Kusipää! Oi. Siinä on Enderman, älä kiusa sitä. En mä haluu kiusata sitä. En mä tiedä mitä sä haluut. Hyi vittu, tää ei oo kyllä mitenkään hirveen turvallinen. Mihin sä menit Töppi? Täällä mä oon. Tässä. Uiii! Mitä sä teet? Arvaa. Hullu mies. Ääni kuuluu tänne asti. Missä se on? Teleporttaile. No metsässä tietenkin. Metsään haluat mennä nyt, niin tää kyllä yllätyy. No ei kyllä yllättynyt yhtä. Tuli sellainen kauhupeli tästä Minecraftista nyt. Minun pelottaa. No tää ei oo sun kauhupeli. Vitun Endermani, se päätti nyt sit hyökätä. Ajotukset. Ei jumalata se Endermani, kun mä suututin viikko sitten hyökkäs just sillä vitun sekunnilla. Kylläpäs sun tota prekärjös toi. Se on sitä Mordorin, katohan se Binding Stairs, tiedätkö? Joo, niin joo. Eiku, se ei oo Mordori, vaan se on toi Minas Morgulin. Minas Morgulin Shelobin portas. Kyllä. Hei. Täällä on hieno. Mitä? Mitä noi on? Sä pystyt tekemään näistä puista mun crafting table. The fuck are those? No vaan hyppii laavassa tuolla noin. Mihin te nyt meni? Tänne. Täällä. Joo, mä teen vaan reittiä, mä päästään vittu ylöskin täältä joskus. Täällä! Mä huomaan! Niin, tuolla on jotain tommosia mömmiä, mitkä vetää tuolla aamalla. Niin, mitä noja? En mä tiedä. No ihan surullisia. Mikäs tää on? Crimson fungus. Crimson fungus. Onko se Crimson vai Crimson? Crimson. Tää Warped Wood ei pala. Tuolla on pikkunen tollasen isomman päällä. Hei, tuolla jotain marjoja. Ne on varmaan hyvin. Mennään maista. Etsä reitin. Joo, mistä tässä näin kaivan reitti. Tää on aika mä tykkään tässä reitistä. Laavainen reitti, niin sanotusti.
Crimson Roots. Onko se Crimson vai Crimson? Mä en koskaan tiedä. Crimson. Crimson. Miks on Crimson? No. Vai Crimson? Crimson. Etkö sinä osaa lukea? En! En! Ei nää... Crimson Roots. Sieni. Mua kannat syödä. Ei. Ja sai joku resepti, jossa on tuota sieni, tuo Warped Fungus, jossa on tuota Fishing Rodin päässä. Minua kiinnostaa, mitä nää, kenä te olette? Eli se oli lähellä, etten kattunut Endermani. Joo, älä saatana. Mitä nää on? No, ei ne aika aggressiivisia, jos ei muuta. Ne pärisee kyllä, joten tää töppii tohon noin, mutta ne... Twisting Vines. Pystyykö niille syöttää tota... Täällä on yksi. Mitä sä syötit sen? Sieniä. No, se tykkää minusta sitten. Ääääh! Onks toi sama vai eri Fortress? Mikä? No, taitaa olla eri. Mähän tästä tekee reittiä sinne Fortressille päin. Hei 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 hei, fuck that! Toi ei vaikuta nyt kauheen... Täh. Meillä on läskeongelma. Näyttää vähän pelottavat. Sanoisin, että meidän kartissa jostain ylempää se polku tehdä tonne. Stay down! Mä tutkisin tätä ylös. Ai, ai, ai. Kävelin sit magma. Hyvä minä. Mä en kyllä näe, missä te miettii. Miten sinä voit eksyä täällä? No, mä hyppäsin katsotaan sinne ylemmäs, missä mä oon. Mä oon täällä vähän sheikkailu. Eikö nyt mä näen ton meidän soihtupolulla? Se on varmaan tuolla jossain se meidän paikka. Oot sä mun ohi mennyt? Mä oon tässä yläpuolella, jos sä katot yläpuolella, mä oon todennäköisesti jossain siellä. Joo, mä näen Tsunen. Tsunen, kato mua. Tsunen, käänny ympäri, mä näen sut. Mä pystyn täältä rakentaa polun sinne vaikka. Niin joo. Ui, älä töni. Kiitos. En mä töni. En mä tönimistä. Se oli tönimistä. Päivä. Moi. Ei, nyt jäädä. Ihan järkyttävästi arvostan näitä tota, yhden leveitä polkuja täällä, mutta... Tuo vähän jännitystä elämään. Mä just nyt en kaipaa sitä jännitystä enää. Joo, en mäkään sen Endermanin jälkeen sydän kohtaus saatu. Tuo mikä ajatus on ikään. Mä oon traumatisoitunut, älkää kysykö. Jos miettii, että mitä kaikkia tunteita täällä Netherissä käy, niin pelko on siitä, että putoo ales ja se palaa laavassa tai... Sitten jumpscareit. Sitten on pelottavia ääniä. Ja... Tää ambienssi on kyllä nostettu tosiaan vittu 11. Mitä vittua kauan tää on tää Netherrackki täällä näin? Plop, plop, blip, blip, plop, plop, blip, blip, plop. Tää jossain vaiheessa loppuu. Sit suki putoo sieltä, niin tunne loppuu, niin putoo laavaan sieltä päästä. Kyllä toi kuplii tossa vasemmalla aika uppossa. Blip, plop, blip, blip, plop. Se kuulosti aika... Hei! Mitäs vittu tää on? Those were the days. Those were the days? What? Onks tää joku erilainen Fortress? Mitä nää on? Mitä vittu näet on monta? Perääntykää tunneliin! Run! Vittu!